Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, torstaipäivä. Tämä on kuulkaa aika raskasta tämä daily vloggaaminen, kun tuntuu, että ideat loppuu kesken tai pitäisi koko ajan olla jotain niin kuin mielessä, mitä kuvata, koska ei mun arki nyt ole niin monipuolista joka päivä, että riittäisi kuvamateriaalia ihan kaikkeen. En viitti kuvata teille sitä, kun istun sohvalla, syön suklaata ja katon sarjaa. Ei, se on liian tylsää. Mut joo, tänään on siis uusi päivä. Me ei olla oikeastaan tehty vielä mitään. Kello lähenee 2. Me lähdetään nyt hoitaan Vilman, tai Vilma lähtee hoitaan sen hoitoheppaa. Ja mä oon tietysti mukana taas tallirenkinä. Niin. Mitäs muuta, Vilma? Sitten meillä onkin Villen hommat tässä heti sitten perään, joten luvassa on taas muutama tunti tai varmaan vähän enempikin, niin useamman tunnin tallihommia. Joten eiköhän lähetä matkaan, niin saadaan jotain aikaiseksi. Päivän ratsastukset ratsastettu. Ville oli kiva, vai mitä, Vilma? Joo. Laiska. Laiska se on, mutta se pitää ratsastaa. Se on ihan hyvä, että se on laiska, niin saa vähän tehdä töitä.
niin, kohta on tallihommat tehty ja suuntana koti. Mitähän me sitten tehdään? Tänään on ollut vähän tämmönen mitään sanomaton päivä. Ei ole kerennyt tehdä oikeastaan mitään muuta kuin nämä tallihommat, kun aamu venyy taas pitkäksi, mikä tietysti on mukava asia, mutta... No niin, kuulkaas, kello on 6. Tultiin justiin tähän kotipihalle ja mä tajan lopettaa tämän päivän vlogin nyt tähän ja lähden editoimaan, tai että mä kerkeen editoida sen vielä tänään, jotta mä saan sen teille huomisaamuksi 8:00 katsottavaksi. Tää nyt oli ehkä vähän tämmönen laimee päivä, koska siis taas meni 4 tuntia hevoshommissa ja tuntuu, että ei ole mitään muuta kerennyt tehdä, mutta tämmöstä tää on tää mun arki ja mun elämä. Mut joo, palataan asiaan huomenna. Huomisesta ei ole vielä mitään tietoa, joten katsotaan, mitä se tuo tullessaan. Moikka!